Kaikille arjen turvallinen, viihtyisä ja elinvoimainen kotikaupunki syntyy katsomalla rohkeasti tulevaisuuteen. Vahva kuntatalous luo kestävän pohjan kasvulle ja hyvinvoinnille. Meidän tulee uskaltaa investoida, uudistua ja luoda myös yrityksille edellytyksiä kasvaa ja työllistää. Kaupunkia on kehitettävä kuntalaisia kuullen ja yhteisöllisyyttä vahvistaen. Lasteni ja nuorten hyvinvoinnin tukeminen on yksi tärkeimmistä tehtävistämme, ja meillä on yhteinen vastuu pitää heistä huolta. Siksi aivan jokaiselle on taattava yhtäläiset mahdollisuudet kasvaa, oppia ja harrastaa. Politiikassa on kyse arvoista, mutta myös kyvystä hoitaa yhteisiä asioita. Haluan osaltani edistää rakentavaa ja avointa vuoropuhelua, sillä kokemuksesta tiedän, että yhteistyössä on voimaa. Inhimillisyys kuuluu politiikkaan. Tehdään siis päätöksiä järjellä ja sydämellä, koska kaiken voi tehdä reilummin. Hei, olen Riitta Mäkinen ja SDP:n ehdokas kevään kuntavaaleissa.